Jaha, terve vuo. Katsokepa, nyt ollaan ensi kerran aurinkosähköä ottamassa lattaukseen. Taisi olla ihan yö yli, niin olla pitemmän toimintamatka. Vessatteella ei kyllä, se oli vessatteella kiinni jo. Se ei kyllä hyvä ole se vessa oikein. Se saattoi vetää silloin se edellisen oikosulukkusekki. Tässä ei ole kunnon katosta ja tähän nyt keksin kuitenkin tämän lattauksen. Onko tämä 3. vuotta jo lattauksen vai toista vuotta? Tämä uusi entinen. Nyt minä tajusin sen, että minun pitää nyt vasta hoksasi, että jumakliste ylämäkki, että tullaan tasaisella maalla, kun lähestyy ylämäki, niin minun pitää tämä vaihto siirtää tohon. Niin silloin lähtee niinku kevenemään. Se on niin raskas muuten polkea, jos me jätän tohon. Tästä niinku vapautetaan tämä näin. Tuohon pitää numero 5 laittaa, niin silloin se rupeaa kiskamaan. Hyvät renkaat ja eihän siis, siellähän se on. Tämä ei taho oikein. Nyt se on kunnollakin. Viimeis ei ollut vissiin minulta hyvin. On ajettu kovaa ajoa. Täällä on jo hämähäkki vauhdissa. Helvetti näihin pikkuhämähäkkin kanssa jo laturien tussaroimassa seittiä. Mutta selvisi tuota rungosta, että se on vuosimallia 2022. Kyllä se kaapeli on hieman lämmin, joo no. On tämä paljon eri päivitentympi. Linnut vähän kakkii kyllä näköjään, pikkulinnut. Siellä se on lataarissa. Tullut aurinkosähkö. Sitähän mä nyt en näytä tässä, mutta kunhan vaan sanon, että tiedätte millä se ladataan tai mistä se saa sen irsa. Tähän minä oon miettinyt semmoista, että tähän näille paikkeille ladattu liikkumaan teksti laitettaisiin tähän. Ja tohon laitettaisiin, tai tähän, johonkin tähän kohti sivulle tähän, että se näkyisi. Ja sitten se töpselin kuva, mikä menee, että tiedetään taas sähköpyriä. Sitten se tekstuuri, että ladattu liikkumaan, niin tietää, mutta se on tiellä piilossa. Ennenhän se oli siinä entisessä tosiaan tässä näin, niin kuin mutta se on täällä nyt hyvä täällä, niin on edes suojassa. Kato, räkätti rastas. No, vähän kurane, kun peliin lentää rapaa. Tämä on saakelin ketkahtana. Eiköhän tämän nyt sais. Juu, ja tälleen ketkahtana, niin. No joo, no. Levyjarrut, se on niin itekään. Näkyykö sinne mitä se on? Se on tuolla koko pohjassa piilossa. Tuossa vissiin avaimissa se otetaan sitten pois. Onhan se varmaan, olisiko se tämän johonkin näille paikkeille se akuraja. En tiedä. On lämmin yhtään, ei onneksi. En tiedä, saatteko vähän käsi on. No jos tuostahan te saatte selviä, minkä vuosimallia tämä on ja missä tehty. Tämä. Oho. Tähän törähti. Piuhoja on ja pitää aina esittele teille, miten se lähtöajotarkistus lataaminen on homma. Levyjarrut on. Nämä kun ne kuuluu, niin vaihattaa. Piuhoja männöö hirveästi. Tässä männöö se reaktorimoottorin. Tämä on ilmeisesti se napamoottori. Onko se ilmeisesti tai levyjarru ja olisiko sitten, no en tiedä. On tämä päivittynyt. Joo, tämä on paksumpi, järeempi. Kyllähän tällä ajaa. Entinen oli vähempi. Ai, nyt tussaroin teloa itse. Ne on kumisuoppaat. Hyvä, missä se näkyy? Hyvinkäällä tehty. Mutta on. Mitä mieltä ootte tästä, että on näin paksut renkaat? Onhan se pakko olla näihin teille. Ei ollut entinen oikein suunniteltu tälle tielle, kun on kiveä ja kaikkea epätasaisuutta joutuu koville, niin se pamahtaa puhki. Tästä pitää pitää hyvää huolta. Ja varovasti
ei hurjastella. Vaikka kyllä alamäkkeen lasketalle menemään, mutta se on semmoista trapetsitaiteilemista väistä nuo kaikki huonommat kohdat. Tää vääntöö kyllä. Tässä minun mielestä tässä saisi olla lisää varusteena se kaasukahva, mikä voisi tuohon laittaa. Niin se potkaisisi enemmän tehoja. Tässä ei ole keksitty, insinööri ei ole keksinyt, että... Mutta tässä on tässä on niinku saumat erilaiset, ei ole ennen kumia, vaan ommeltu tuolle. No mikäpä ettei. Tuosta painetta pannaan aina tuonne. On tiukka, voi. Ja sitten tuosta. Tämä kyllä pitää aika kauheeta. Tuon kun aina, tämä kun vaihtaa aina vaihtella, sitten kun lähdetään tasaisemmalle alamäkkeen, että pannaan tuo 7 päälle, ylämäkkeen pannaan tuota 1, niin siitä kevyyttä, niin hirmun lasahus kuuluu aina tieltä. Onko se kunnossa vai mikä se? Jännää laukemisiäntä kuuluu aina tieltä. Se aina kun loksahtaa oikein sille kauhean loksahuksen, kun en tiedä onko se normaali vai kuuluuko se asia, että se rataspyörä liikkuu sille. En tiedä. Ketjut on joo piuhaa männy. No eipähän siinä. Täällä 6-4 tuntia yhdellä latauksella. Kyllä se piässä ihan. Postinkin hakkoja ja muuta tutuilla paikoilla ajeloon. Ei ehkä vähän niinku isommalla. Pieni tämä tosiaan entiseen verrattuna paljon pienempi piuha. Mutta se on niin. Niin mä oon suunnitellut tännekin puolelle, että nähtäisi, tai jonnekin tänne, johonkin näille, että se näkyisi semmoista tekstiä, että ladattu liikkuma ja puhtaasti sähköllä. Ja sitten se töpselin kuva, niin tietää, että sähköpyörä, mutta sitä ei muuten tiedä, mutta sen kyllä tietää sitten, kun se oikeasti tää lähtee kuin saatana ohjus tykittämään alamäkkeitä. Eikä tietenkään mulla kypärää pääse, vaikka se pitäisi olla. Mutta onhan ainakin pistää kovasti. Elää nyt pyöräkiolä. Jalat on kompurat saakeli kun me. Se ei anna sitä silloin näytöstä näyttää tietoja, kun se on laturissa. Joo, se säästää sen verran virtaa. Onko se soittokellokin jopa peräti? No. On, mutta voisi olla torvi. On tää hyvään päivittynyt edellinen oli vähän huonompi, kun se tippui osia jo ensimmäisen kerran. Ensimmäinen tuli silloin 2018 toukokuussa. Taisi olla 18.5.2018, kun tuli se edellinen tämä seuraaja. Onneksi nyt on Prismasta suotu tämä Ruisailla. Tähän taitaa saa korja. Tähän ei ilmeisesti saa korja, niin kuin nämä piuhat on sitten jo nälleen. Se jännä kun polkee, niin se kuuluu se ääni hiljainen. Se kuulostaa ihan oikeastaan, minusta se kuulostaa ihan niin kuin sähköautolle välillä. se humina, mikä tästä on sitten kun polkoo tasaisella, niin kuulostaa niin kuin olisi Teslan sähköauto. Ja se kuulostaa sitten, kun lähdetään liikkeelle, niin se kuulostaa enemmän niin kuin jollekin sähköbussille, että sama kaliberihan ne on. Koeajoja minä en pysty teille kuvaamaan, kun tässä joutuu olla 2 kättä. Ja enkä... Sit se on semmoista kauheata rynkytystä. Tärrelälälälärjanta, niin kuin olette nähnyt joskus sen vanhemmin. Niitä on 3, tuolla on 2, tässä on lattaus. Tuohon pitäisi, niin. Ollahan talavipakkanen silloin, 32 ja oli talavi. 85 on ollut kai se edellisen kerran niin kova talavi. Ilves on tullut liian lähelle pihaa tullut. Kyllä se huomaa tassujälistä. Mutta näin. Räksäthän tuolla tuntuu. Näinköhän niinku. Minä voin sanoa, että kesäkuussa vielä saattaa juhannuksena ainakin yli 20 senttiä lunta. Mistäpä näistä nykyilmasta tietää, kun golfvirta pysähtyy, niin se sitten
Mutta mä sanon, että ei tule lämmin kesä, kun tällä lailla tapahtui nyt näin, että tuli, en tiedä näkyykö kuviin, mutta sinne meni räkätti rastas. Mansikkavarkaat saakeli. Ja kaikki kyllä mansikat. Helpaa ilmeisesti. Se on se suurtuluva, niin se on kyllä aika iso. Jäniksiä ennen. Aika valakea oli jänis. Ja sitten varmaan vissiin luuntakin. Tronella tuo voisi olla kivaa ilmasta nähdä, miten tuolla tämä. Pitäisikö tuo vaneerilevy ottaa tuohon vielä? Ei se kyllä, että se tarvii ehkä. Niin, mutta vähän omenapuita sahasin tuossa. Kädellä napsuttelin pois, kun oli semmonen viidakko, ettei tuolla akkuleikkurilla kohtaa se akkuleikkuri. Nämä pitää vielä nämä sepelkivet siivota tästä, ettei mene paskaksi ainakaan se leikkuri. Siinä on niinku patterikennosto, ja siksi se on lyhyt aikana. Se ei taho riittää, kun näitä nurmikoita on ajettavan, niin se menee ainakin se lataus. Joo. Talvi oli jotenkin omituinen, mutta varmaan 8.5 on kuulemma ollut. Eikä Pekka Poutakaan ihmetteli, että tämmönen kevät oli. Tai ne aina samanlaisia kuin. Ja sitä kun en nykyään tiedä, mutta pitkä oli talvi. 7 kuukautta ja nyt se vihdoin on ohi. Hitsi, mä en teille tehnyt sitä, mitä mä tein tammikuun 5.1. Mä otin kuumaan kattilaan vettä ja se mukapumppa evekin tuossa pihamaalla. Onnistu. Sitä en. Olisi pitänyt tehdä semmoisella paremmalla. Niin kylmä. Nää on hyvät nää kumisaappaat. Liiri. Muutenkin liiriys. Joo. Enkä sanokaan noista. Mä voin sanoa, että mä en sano noista paneeleista ja niin lukemista wattituotannosta yhtään mitään. Kunhan vaan mainihin, että tietää, että kun te kysytte kuitenkin, että no, millä sä lataat. Siinä tulee vastaus. Se on, onhan ne sitten nuo pyörät mennyt eteenpäin, mutta kyllähän aika historiallinen, että nyt itselläkin on pyörä. Ja on tässä pihassa käynyt sähköauto, sekä hybridi että sillä. Tuolla olisi kyllä puuta sahatta. Elää nyt jo mennään otalleisen näihin kenkin kanssa. Talvella en pelannut jääkiekkoa, kun mulla on se issiäistulehdus. Arka selkäni ei kestä. Ja niin kävi vaan Kalapale, että ei voittanut. Lähellä oli, mutta siellä on niin hyviä. Tappara on niin voittokulttuurista, niin yllättää, että tuolle pystyy niinku. Se on vielä siellä sitten. Onnea vaan tamperelaisille ja Tappara-faneille mestaruudesta ja onnittelut vaan Tapparalle 3. mestaruudesta. Ja Hyttynen on kimpussa. Ampiaisen minä näin ensi kerran tuolla. Härnäs minua. Ampienne saakeli. No työtakkivaatteet niihin ottaan. Kesä on mitä on. Kesä on mitä on. Tiellähän nämä kukat kasvaa. Mikä? Jariinit jo ittaa tuolla vielä. Mitähän kukkia muuten nämä on? Nämä aina tähän nous. Kärpänenkin pioo. Kärpäset lentää. Joopa joo. Oho, hapottavaa on hapot lyö närästämäkä meinaa ruveta. Melkein kun niin hapokasta ajaa sähköpyörällä. Varsinkin tällä uudella. Oho. Ainakin on ilmoja pidellyt. Pistää tuo sähköpyörällä ajaminen ilmat liikkeelle. Sen kyllä huomaa.
Eipähän siinäpähän se on.